Lumpeen kukka, runoilija Aale Tynni. On hieno ja hento kukka. Se arka on ujo ja hellä. Se kasvaa järven tyynissä, veessä sinisen taivaan alla. Se kumartuu vettä kohti, sen kuva jaisista päin, ja taivas hymyää sille sinisin silmin näin. Mut syvällä mustassa veessä, missä juuret mutaan jää, on kylmä kalvokäärme yön pohjalla elävää. Ja kun on tullut ilta ja pinta on sysi musta, se nousee kiemurrellen ja katkoo varret rikka. On taivas pilvessä silloin, ei kukka tähtiä näe, yön kylmässä mustassa veessä on lumpeen kukka jää.